The Evo area in Hämeenlinna is beautiful and unique, with its many old-growth forests, clear lakes, and important wildlife habitats. Its importance in conservation and protection has been debated for many decades, most recently in 2021 when it was proposed to become Finland's first scientific national park. This park would be an intersection between research and conservation and would bring international attention to the Evo area. However, there are differing opinions on the importance and following effects of this change, and we wanted to find out how the proposition is viewed by the locals, the researchers, the educators, the conservationists, and all the other people who use this land. Evo area is the vastest forest area in southern Finland. And to protect species, any species, if you are discussing about plants or animals or whatever, they all are connected. And to protect a species, you need a vast area of land. Evon näitä niin kuin, tavallaan luonnonsuojelullisia etuja on myös se, että se on niin kuin laaja alue ja sitten, että siellä jo on tavallaan näitä suojelualueita valmiiksi. Eli siellä on niin kuin, tavallaan hyvä pohja sille niin kuin, suojelualueen perustamiselle. Että tämmöinen niin kuin kansallispuisto ehkä sit, niin kuin selkeyttäisi sitä sen alueen niin kuin, roolia ja statusta. Et siellähän on nyt niin kuin vanhan metsän suojelualueita, niitä arnialueita, ja sitten on natura-alueita ja luontotyyppisuojelua. Mutta että jos ne saisi kaikki tämmöiseen yhteen pakettiin, niin se olisi hirveän selkeää. Miksi mä ajattelen, että me tarvitaan kansallispuisto, niin on myös sit se pointti, että tavallaan meillä on hirveän vähän jäljellä sellaisia tavallaan luonnontilaisia eteläsuomalaisia metsiä myöskin, koska Suomen tavallaan suojelualueet painottuu Pohjois-Suomeen. Että valtion maita on enimmäkseen siellä, niin sitten tavallaan täältä Etelä-Suomesta on ehkä kadonnut se sellainen niin kuin vanhojen luonnontilaisten metsien vähän niin kuin kategoria. Ja se on ongelma, koska siis Suomi on pitkä maa ja täällä se niin kuin tavallaan biodiversiteetti on erilaista eri osissa maata. Ja Etelä-Suomessa meillä on pidempi kasvukausi, rehevämpi maaperä. Täällä on sitten vielä tämä Etelä-Hämeen lehtokeskus, että meillä on niin kuin tavallaan lehdot erityisenä niin kuin luontotyyppinä. Ja näitä tavallaan voi suojella vain täällä Etelä-Suomessa. Mä ajattelen, että me tarvitaan lisää suojelualueita tähän maahan ja me tarvitaan niitä kipeästi tänne Etelä-Suomeen, missä tavallaan alkuperäinen eteläsuomalainen metsäluonto on niin kuin, tavallaan aika heikoilla. Et sen takia tämä Evo olisi tosi hieno. Ja kyllä sitten se olisi niin kuin, myöskin täällä asuville ihmisille tosi hieno mahdollisuus. The purpose of this national park is not only nature preservation, but also scientific research. The Evo area is already being used in many research projects, and the protection of this area will only increase the possibilities of studying the ecosystem in Evo. One of the issues in the ongoing research projects in the area is that since the forests are being used for commercial purposes, there is no way to conduct long-term studies as the forests are undergoing constant change. I love this idea of Science National Park because now I see the difference that in school you study from the books and then you have research and there's like nothing in between, so you don't really get the idea what is to do research and what is really going on in the nature when you read books in the school. So I wanted to have this area where you could actually, that ordinary people and students and everybody could come and learn how the nature is really changing and how biodiversity and other things like that are important. On a world scale, Evo is quite unique for the amount of work that's going on there, but it's just not coordinated and it could be so much better. So that's one reason. Another reason, say right from the beginning, we made sure that the teaching forest in Evo would not be included in any of the plans for the national park. And from that perspective, then there would be a nice sort of contrast that we could have research, forestry-based research within the teaching forest, and then right next to it,
an area of land where there's greater levels of protection. And so that type of, in a way, experimental setup there was quite nice. And I think a lot of people, certainly the scientists who are thinking about this, they were quite excited about that we'd have this sort of a officially recognized area that has protection and forestry, and those two things can exist side by side. Forestry education has been at Evo already for more than 160 years. So there is a lot of documented history about forestry at this area already before education started. And so it's kind of a cultural inheritance also what we are keeping on. And in the Science National Park, we could also have, besides ecological research topics, we could also have a lot of benefit from documented forestry history. I think that to study, for example, the carbon effects, the carbon sinks and carbon sources, the effects of forest management on those in protected area where we have the documented forestry history, and then again in a educational forest where we are still keeping on with the industrial forest management. So comparison of those would provide a lot of information, for example, for decision making in forestry in Finland and also in a European level, I think. Another consideration of the proposal is how the Scientific National Park would affect the economy of Evo and the surrounding areas. The park would bring national attention and would be frequented by many hikers, campers and tourists. Tiedeaspekti tässä tiedekansallispuistohankkeessa niin on aika uniikki ja mun mielestä olisi niin kuin kiinnostavaa vähän niin kuin siihenkin perehtyä enemmän, että mitä just yliopistot ja HAMK ja tämä alueen yrittäjät ja mitä ne vois tehdä yhdessä, miten he vois hyötyä siitä, että meillä on niin kuin massiivinen, hieno, monimuotoinen luonnonalue tuossa niin kuin ihan vieressä. This is often the trade-off at the national level when these things are talked about, is that we'll protect land, but we'll make sure that the land that's protected can still be a source of income for people in a different way, of course, than what it might have been previously. Mä oon ymmärtänyt, että esimerkiksi Hämeenlinnan yrittäjät niin kun on edelleen kiinnostuneita tästä Evon kansallispuistohankkeesta ja suhtautuu positiivisesti siihen just sillä, että tämä kansallispuisto tavallaan toisi mahdollisuuksia uuteen yritystoimintaan. It's also say the people in the city of Hämeenlinna who were supporting the project also saw it that this is a way that we can attract people to the region. And so when people are thinking about where I'm going to move to, then they'll think Hämeenlinna seems like a nice place, and yeah, there's that nice national park north of there. And so that was one of the motivations for certainly the people in the city of Hämeenlinna, that they felt that they would really like to see that sort of reputation built in this area, that there's very nice natural areas and then a vibrant city. Evo currently is not just a place for hiking and camping, but also hosts the country's oldest school of forestry. Though the Scientific National Park is an asset for education, the practice of silviculture for educational purposes may be seen in a negative light next to a national park. If we have a national park almost surrounding our educational forest, what would be the effects? Like, for example, would there be more interest towards the actions we are doing in the educational forest, and would that somehow hinder the education? I feel that we have a moral obligation to provide future professionals all the possible ways of forestry in Finland, and we can't cut that down. So we have to show the effects of clear cuts. We have to show the effects of for example, of game management in the forest. So we need different kind of forests for education.
not only the national park or protected areas. There are also other worries that mainly concern the landowners living on the borders of the proposed national park. Since the protected area should not be disturbed from the outside, landowners are concerned about the implementation of buffer zones between protected and commercial land. The buffer zones may have an impact on their ability to practice forestry, and this in turn will affect the profitability of their forests. Tämmöinen just vaikka niin kuin reunavaikutus, mikä syntyy siitä, että tulee niin kuin avohakkuu suojelualueen viereen, niin pakosti se vaikuttaa myös sinne suojelualueen sisälle. Eli sillä on sitten niin kuin usein niin kuin heikentäviä vaikutuksia sinne niin kuin suojelualueelle. Eli sen takia mä ymmärrän hyvin sen ehkä niin kuin, tavallaan ajatuksen siitä, että luonnonsuojelualueella pitäisi olla jonkunlainen puskurivyöhyke, jolla ei tehdä vahvoja metsätaloustoimenpiteitä, jotta me voidaan suojata sitä tavallaan suojelun arvoista siellä suojelualueen sisällä. Mutta ehkä tässä kohtaa sitten meillä pitäisi olla joku semmoinen metsänhoidollinen kategoria, joku tämmöinen suojelualueen puskurimetsä tai joku suojelumetsä, mistä saisi vaikka sitten korvausta, jos sen pitää puustosena, tai se voisi niinku saman tien sitten se voitaisiin niin kuin hankkia mukaan siihen suojelualueeseen tai jotain tällaista. Se oli ehkä se meidän yksi esitys siitä, että kun näihin helposti tulee tällaisia epävirallisia suojeluvyöhykkeitä, niin meidän yksi esitys oli esimerkiksi sellainen, että voisiko se tavallaan vaihtumisvyöhyke olla siellä puiston rajojen sisäpuolella. Erityisesti täytyisi niin kuin maanomistajien näkökulmat ottaa huomioon, etenkin noilla reuna-alueilla. Kova pelkohan siinä aikanaan oli, että sitten tämä kansallispuisto niin kuin laajenisi tai sitten asettaisi jotain erityisehtoja sinne niin kuin kansallispuiston rajan toiselle puolelle. Nythän eri keskusteluissa on nimenomaan väläytelty näitä, että pitäisi sitä kytkeytyvyyttä lisätä, pitäisi myös näiden luonnonsuojelualueiden ulkopuoliselle alueille niin tulla jonkinnäköistä säätelyä, tai sitten ollaan pettyneitä siitä, että suojelualueen rajalla on sitten avohakkuu. There's a culture of hunting in the Evo area that dates back centuries. Another worry of the locals is that hunting in the new national park would be restricted if not completely banned. The worry is that rising deer and moose populations would spread to the surrounding forests and harm young seedling stands in the neighboring commercial forests. Evollahan tällä hetkellä hyvinkin paljon niin kuin harrastavat metsästystä sellaiset ihmiset, joilla ei ole sitä omaa metsämaata tai omaa metsästysseuraa, missä voisi niin sitten, että täältä ostetaan niitä lupia sitten ja tullaan tänne metsästämään sitten, ja täällä on kyllä aika rauhallista sitten tätä harrastaa. Kansallispuistossa ei se metsästäminen ole ihan niin sallittua tai sallittua ollenkaan, että se asettaa sitten tietysti jonkunlaisia paineita sitten hirvi- ja peuraeläinkannoille, ja sitten myös uusia vieraslajeja, niin kuin villisijat ja muut vieraslajit, niin tavallaan ehkä niiden kanssa se toimiminen vaikeutuu sitten tällaisella isolla alueella, ja tämä on aika metsätalousvaltainen alue tässä ympärillä, mikä sitten aiheuttaa myös sitten niin kuin metsänomistajille taloudellisia riskejä hyvinkin mahdollisesti. There is also a concern about the spread of bark beetles which are attracted to deadwood, which would be abundant in a protected area. Näitähän on kirjanpainajatuhoja havaittu näillä niin kuin Evon alueilla, etenkin missä on näitä voimakkaasti suojellumpia alueita, että siellä kirjanpainajatuhoja on havaittu, ja siinä on riski sitten, että ne leviää. Ilmastonmuutos myös tuo sitten mukanaan voimakkaammin tätä kirjanpainaja- ja muita eliötuhoriskejä myös tänne Suomenkin alueelle. The future of the Evo Scientific National Park is still unsure. The differing opinions on the development of the Evo area are complicating the final decision in the park's future. Tämä Evo toimii aika hyvin jo tällaisena kokonaisuutenakin. Metsää on edelleen ja retkeilymahdollisuudet on, metsästysmahdollisuudet on, metsää myös suojellaan ja siihen kiinnitetään entistä tarkemmin huomiota, että mitä toimenpiteitä täällä tehdään, ja sitten samalla myös on hieno metsäalan koulutus täällä meillä, että melkein antaisin vaan tilanteen olla nykyisellään ja kehitetään tätä nykymallia.
en nyt pidä tätä mitenkään onnistuneena esimerkkinä, että ei niin kuin se meidänkään näkökulma ole se, että ettei kansallispuistoja esimerkiksi pitäisi perustaa. Mutta sitten niin kuin sanoin, niin siihen liittyvät se ratkaisee ihan tosi paljon, että millä tavalla sitä toteutetaan. Kyllä nyt se tunne tuntuu olevan, että tämä niin kuin tiedekansallispuistohanke on sillä lailla niin kuin jäissä. Se ei etene, jollei sitä nyt niin kuin jotenkin reippaasti ruveta edistämään. Ja mä luulen, että just koska valtionhallinnon tasolta, just vaikka hallitusohjelmassa ei mainita uusien kansallispuistojen perustamista, niin sen aktiivisen edistämisen pitäisi tulla täältä niin kuin paikallistasolta.